korstoille pitäisi sit meidän yrittää pärjätä. Joo. Voitte pakkailla joka moi. Palve lähtee imaan. Onneksi täällä on yksi tämmönen kauluspaitamies. Samun äiti on, kun Pohjois-Karjalasta, niin meillä on, me on Marin kanssa kovasti yritetty opettaa Pakalle ja Samulle Pohjois-Karjalan murretta ja vähän Kainuun murretta. Ja meidän tavoitteena on, että pojat vielä jossakin haastattelussa ainakin lipsauttaa yhdet miet ja siet ja jotakin muutakin, vähän kaksoiskonsonantteja sinne. Joo, se on meidän tärkein tavoite tällä hetkellä. Mutta Anna saa tosi paljon kaikkia uusia suomalaisia sanontoja. Esimerkiksi eilen lentokentällä opetettiin sille, että let's go lehmät, no vettä palaa.